Jaa, musiikkiarvostelulevyksi on tullut Due Crest, Once I Had a Heart. Ja kyseessähän on power metallia, kotimainen. Ja uusi albumi on tämä tosiaan Once on Head Heart. Sisältää 9 melodillista melankolista kappaletta, jotka seuraavat vuoden 2019 EP:tä The Stake Is Set ja sitten vuoden 2018 albumia Are You Not Entertained. 7/9 kappaleista on aivan uusia ja 2 hieman vanhempaa, mutta ei missään vaiheessa nauhoitettu kunnolla. Ja tämä uudella levyllä on uusia käänteitä kappaleissa, mutta silti niin kuin Duke Restin tunnetusta tavaramerkistä löytyy jyskyttävät ja voimakkaat hymnit, voimakkaat laulumelodiat ja isojen kuorojen kanssa semmoinen ja kitaran semmoinen isot kuorot ja kitaran semmoisen soolojen säästyksellä. Kokonaisuudessa albumi on tiukka semmoinen kokonaisuus albumi verrattuna niin kuin edellisiin, joka nostaa yhtiön aivan uudelle tasolle. Albumilla on jotain muutama vuosi sitten kirjoitettu kappaleita, esimerkiksi toi Read My Mind ja The Man Made God. Sekä upoo uusia kappaleita, kuten nimikkokappale Once I Had a Heart, murskaava avaus, Sacred Bleed, pomppi vähän raskasta. Sitten Old Keeper sekä majesteettinen voimakas puolipalladi Far From the Your World, joka on myös päättää tuon sydäntä särkevällä tunnelmalla tosiaan. Ja sitten kitaristi Matti Vasanen on lisännyt tästä asiasta, että tämä albumi on, joka mielestään heijastaa Duke Restin soundi, on tähän mennessä parhaalla mahdollisella tavalla raskaat, mutta tunnelmalliset ja myös hieman progressiiviset musiikalliset elementit yhdistyvät merkityksellisiin sanoituksiin ja kiehtoviin melodiin. Ja tällä albumilla ovat pystyneet rakentamaan paremmin, jota ei ole helposti niin sanotusti puraiskella, mutta täytyy ottaa kuuntelemalla kaikki kappalet ja sitten löytää sen tämän blövyn sielun niin sanotusti. Ja tämä Dykkerest on laulun kirjoittamassa, eli kirjoituskappalet on kirjoitettu tosiaan hyvin yksinkertaisesti, mutta tosi taitavasti. Ja kauneimmat Dykkerest kappalet koko bändi jatkaa, kun he haluavat omistaa tämän levyn yhtyeen entisen laulajan, joka ystäväni ja Kimmo Blumin. Kimmo menehtyi valitettavasti syksyllä 22 ja ne tunsivat jollain tavalla etuoikeutta, että levyllä 3 kappaletta on, jotka ovat kirjoittaneet sitten tämän Blumin kanssa, niin heillä on mahdollisuus saada hänet yhdeksi laulajaksi ja tähän mukaan. Tosiaan diskografiahan on kysellä bändillä ensimmäinen levy The Way of Pain 2004, This Is My World 2005, kolmannen sitten ja sitten Once I Had a Heart. Yksinkertaisesti upea kuunneltavaksi laulu on ilmiömäisen hienoa, kitaratyöskentelyt ja tempovaihdot ovat loistavia ja sitten jos sanotaan näin, progressiivisia kertosäkeitä ja sitten kuitenkin keskiarvoisesti loistavasti toteutettua, jos miettii niin kuin vielä kunnia-osoitus Kimmo Blumille, niin levyhän on uskomattoman hienosti toteutettu. Ja bändissähän vaikuttavat tosiaan Mikael Salo, Henri Arola, sitten Matti Pasanen, Pirkka Ohlis, Jukka Matilainen ja Niko Takala. Kyllä, niin kuin sanoisin, että on pikkusen, niin kun kuuntelin, niin sain semmoisen, että nyt on tosiaan tehty kyllä loistava levy. Ja bändihän on kotoisin Mikkelistä ja sanovat itse genreä tosiaan, että melodeellista heavy kautta power metallia. Ja tosiaan, jos sanon sen suoraan, niin levyhän ei, niin kuin itsekin ovat todenneet, niin levyhän ei niin kuin ole helposti niin kuin
kuulija ei niin kuin pääse helpolla. Tähän täytyy tosiaankin niin paneutua, että tämä niin sanotusti niin kuin sen ymmärtää sen kokonaisydimen. Mutta huiman eeppiset palaset kyllä loksahtavat aika monessakin biisissä. Ja niin kuin esimerkiksi Calder tai sitten toi Man Made Card, niin erittäin loistava. Ja sitten tämä viimeinen pitkä soiton päättää niin kuin toi 7 minuutin kohoava balladi Fire From Your World. Ja siis näin sanon, se, en vaan sanon nyt sitten se kokonaisuus progressiivista power metallia, heavy metallia, mitä tämä nyt on, niin kun sitten itse kuuntelin tämän kerran, ja varmaan toisen kerran pitäisi kuunnella, niin se niin aukeaisi paremmin. Mutta tällä hetkellä, mitä näillä tuntemuksella, niin kokonaisuudessa on ihan ok-levy, ja kun on aina tapana antaa tähdestä 5, niin 3 tähteä 5 annan kuitenkin tälle Dykerestin Once I Had a Heart-levylle. Erittäin loistavasti toteutettu ja perussimppeliä, helposti lähestyttävää, ehkä muutamassa biisissä mahtipontista, mutta siis ei nyt aivan silleen, ehkä ei päässyt varmaan ihan heti sisälle, mutta ensimmäisellä kuuntelulla niin kyllä ihan kuulosti tosi hyvältä ja valmiita kokonaisuudet. Eli Dykerest ja Once I Had a Heart ja 3 tähteä 5. Suosittelen lämpimästi tämmöisen melodillista heavyä ja power metallia kuuntelevalle yleisölle.